Ja tervetuloa Roitsa-vlogsiin ja nyt alkaa Lappi-vlogi. Kello 6 aamulla, let's go! Ai että tänne aamuhuuru täällä autossa. No. No niin, nyt on kaikki tavarat messissä ja sit lähdetään ajelemaan kohti Lappia. Matkaa noin 650 kilometriä. Let's go! 529 kilometriä jäljellä, 6 tuntia 11 minuuttia ja katsoin äsken, niin siis mä oon oikeesti ajanut semmosen ihan pienen pätkän vasta. Oh my god. Nyt ollaan tässä paskikellolla. Pitäisköhän täräyttää kellot soi. Semmonen paikka, eiköhän jatketa matkaa. No niin, piti pysähtyä tämmöiseen paikkaan, tietäjät tietää. Just tuossa Oulu ohitettiin ja alkoi sattua sen verran niskalihakseen, että piti kyllä vähän aikaa tässä vetreytyä. Tai en ottaa tämän hupparinkin pois, koska lämpötila on yli 20. Oh! Ihan on viileet, huhhuh. Jäljellä 335 kilometriä, eli noin 4 tuntia ajoaikaa, eli tässä ruvetaan kohta olemaan niin sanotusti puolessa välissä. Herran jumala, enää puolet jäljellä. Lähin siis aamu 6, kello on nyt 10. On ajettu 4 tuntia, joten 4 tuntia vielä näköjään jäljellä. Täytyy jatkaa matkaa, koska nämä pysähykset näköjään vie yllättävän paljon aikaa, jotenka matka jatkuu. Katsotaan taas jossakin vaiheessa. Neljäkymmentä kahdeksan kilometriä ja alkaa olemaan kyllä bensakin aika lailla pikkuhiljaa lopussa. Ajettu 630 kilometriä ja meitsi on tämmöisellä P-paikkalevikkeellä. Ja niin kuin näkyy, niin kyllä niitä poroja täällä tiellä vaan pyörii. Eka tuli semmonen ihan pieni, en tiedä saanko sitä nauhalle, mutta sit tuli vähän tommonen valkoinen isompi, niin se taittiin saada ihan. Saa nähdä montako vielä tulee vastaan, 50 kilometriä jäljellä ja ei muuta kuin. Tässä nyt saattaa pikkusaikaa kestää, että päästään seuraavaan lokaatioon. Hypätään suoraan tästä mökille. Mennään siis mökille tonne jonnekin lähelle Äkäslompolo. Joten hypätäänpä suoraan sinne. No niin, ja tervetuloa tänne mökille. Mökki siis tän näköinen. Siinä on meidän vauva. Siinä on tämmönen olkkari, ihan hyvä kone olkkari. Ja aika iso telkkarikin löytyy vielä. Sitten keittiön puolelle mennään. Tää on vähän sama kokoinen keittiö kuin mulla kotona. Saa nähdä, tehdäänkö tässä jotain ruokaa. Ostettiin valmiiksi tommoset tipit. Saa nähdä, mitä niistä tehdään. Erittäin iso keittiö, johon kyllä tässä pystyy tekemään ihan mitä tahansa setti. Sitten tässä keittiön vieressä on tommonen pikku makkari. Sekä rapposet yläkertaan. Täältä näkee hienosti tuonne alas. Täällä on sitten näitä sänkyjä. Pari kappaletta tossa, pari kappaletta tuolla. Taitaa olla ja vielä yksi kappale tuolla nurkassa. Sekä sitten pinnasänky, syöttötuoli ja pääsee vielä parvekkeelle. Sitten täältä löytyy tämmönen suihkuhuoneisto. Sekä sauna. Tämmöisellä tähtitaivaalla. Tämä oli tämmönen mesta, mutta sitten lähdetään jatkaa matkaa ja mennään tonne Jounin kaupalle. Niin ja tietysti onhan täällä vielä vessa. Mutta nyt kohti Jounin kauppaa. No niin, ja täällä vihdoinkin Jounin kaupalla. Mennäs katto poro. No niin, ja
semmonen oli Jounin kauppa, tosi. Nyt on sielläkin sitten käyty ensimmäistä kertaa elämässä. Saapumispäivä on herännyt yöllä 3 ja nyt alkaa kello olla illalla 6. Kieli ei taivu suussa eikä ajatukset päässä, niin täytyy nyt vähän levätä. Jatketaan sitten jossakin vaiheessa taas. Joo, pienet päiväunet tuli tosiaan otettua. Meni vähän jotenkin tukkoon tuossa, kun eka oli vähän hikinen ja sitten tuli tämmöiseen viileeseen ja... No, kyllä se tästä röyri kohta aukeaa. Tarkoitan siis tuo nenä. Nyt jatkuu leffa. Kyllä täytyy sanoa, että se joka tänne Lappiin asti lähtee ajelemaan niin kuin 700 kilometriä, niin varautukaa siihen, että tulee kyllä semmonen ihme niin kuin turtuminen siihen niin kuin matkaa jossakin vaiheessa. Itsellä meni silleen 450 kilometriä ihan fine, mutta sitten viimeiset 200 kilometriä, niin mä voin kertoa, että ei ole ikinä tuntunut niin pitkältä. Ja sitten toi, että noita poroja oikeasti on tällä tiellä. Että jos tuutte tänne Lapin suuntiin, niin aivan varmasti tulette törmäämään tiellä poro. Niitä oli niinku ihan käsittämättömiä määriä tuolla pitkin mehtiä ja teitä. Snappiläiset on nähnyt, varmaan on sinne kuvattu muutamat poropätkät, mutta... Harmiko ei nyt ole aina tää GoPro silleen niin hollilla, mutta... Siellä on tosi paljon valkoista ja harmaata ja vaikka minkä näköistä. Ensimmäinen mihin törmäsin oli just semmonen pikkuporo, semmonen oikein poikanen, niin se oli vähän arveluttava ja semmonen, että se ei oikein tiennyt, että mihin suuntaan se olisi lähtenyt, mutta muuten kyllä noi tuntuu nuo porot jotenkin silleen tietävän, että niinku nyt pitää kävellä tässä ja mennään niinku tänne. Niinku autojen kanssa yhtä pataa. Ihmeellistä kyllä, mutta siltä se tuntuu. Sandelstölkin hinta oli 1,63 € per tölkki. Äänekoskella muistaakseni 1,24 € per tölkki tällä hetkellä. Tää alkoi olla siihen, niin kuin, siihen hintaluokkaan ja tätä vielä pystyy omasta mielestä tätä pystyy kyllä juomaan. Tää on ihan silleen jees. Pirkka-olut. Arvosanaks semmonen jopa ehkä 4/5. Tää on yllättävän hyvä. Tää on yllättävän hyvä. Taistelee sen Lidlin punaisen oluen kanssa kyllä hyvin pahasti. Sitten mä löysin tämmösen. Niin saattaa olla, että testataan tällä videolla vielä tämmönenkin jossakin vaiheessa. Jounin kaupassa oli muuten myös näitä kebab-pillyspitsuja. En oo nähnyt muualla muistaakseni. Ja mä sen tänään just ennen kuin lähes nukkumaan, joten siitä ei varmaan arvosanaan tuu tänään tähän videolla, mutta saatan huomenna kertoa, että miltä maistuu. Nyt taitaakin tulla tuolta koira jo sisällä. Ja sauna päälle. Otellaan, että lämpee. Joo, leikattiin äsken tukkakin, niin nyt on vähän siistimpi. Enkä tajunnut äsken laittaa noita tähtivaloja päälle, niin nyt on kivempi fiilis täällä saunassa. Eikä tässä tiedä, kun olisi olut tässä ja se olisi ukkometso, niin olisi aika kova. No nyt on. Jaa, sitten voisi ruveta katsoa leffaa. Palataan. Vai pitäisikö sanoa palataan?
No niin, ja tervetuloa tänne keittiön puolelle, ja nyt valmistetaan tämmönen erittäin helppo kebab-natsovuoka, jonka tekemiseen tarvitaan tämän näköistä raaka-aineksista. Tortillasipsejä, kebab-lastuja, salattijuustokuutioita, salsadippi, guacamole-dippi, nacho-cheese-dippi, sipuli, aurajuusto ja valkosipulijauhe. Semmoset oli raaka-ainekset, ja tämä on kyllä erittäin helppo tehdä. Suosittelen jokaista testaamaan, erittäin herkullinen ja yksinkertainen. Aloitetaan tuttuun tapaan sipuliin piikonalla. Otetaan sipuli. Siinä meillä sipuli valmiina. Sitten pelti. Leivin paperi. Sitten natsoja. Sitten kebappi. Sitten sipulia. Sitten aurajuustoa. Ja ne, jotka ei tykkää, ne ei ole pakko laittaa, mutta meikäläisen natsopelti ainakin kuuluu. Sinne lipsahti koko palikka, valkosipulijauhetta. Sitten heitetään tulinen salsadippi. Sitten guacamole salsadippi. Se onpa siinä meni kumpikin purkki. Uuniin keskilämpöä 200 astetta. Ja kattokaa tätä. Olkaa hyvä. No niin, tässä ootellessa, kun toi uuni lämpee, niin maistellaan tämmöstä Sour Cream Onion Lapin puikula chips, mikä on ostettu Jounin kaupasta. Hinta oli 4,49 €. Katsotaan, että onko hintansa arvosia. Maistetaanpa. Nyt kyllä tuoksahtaa erittäin vahvasti semmonen extra Sour Cream Onion chipsi täällä sisällä. Katsotaan, mitä tulee tämän näköistä sisällä. Aika perus tommosia, ei mitenkään erikoisia, mutta se voi johtua perunan laadusta. Maistetaanpa Lapin puikula. Oho. Siis jotakin hämmentävää tässä nyt on. Eipä ollutkaan ihan semmonen perus Sour Cream Onion. Jotenkin vahva peruna. Voiko niin sanoa? Todella jotenkin vahva. Tosi vahvan makuinen tämä peruna jotenkin. Aika hyvä. Yllättävän hyvä ja tosi sopiva toi mauste tossa, ettei ole liian vahva sekään. Siis kumpikin on silleen balanssissa. Uskomaton. Yllättävän hyvä makuinen peruna. Mielenkiintoista. Mut loppupeleissä ei nyt ihan hirveesti kuitenkaan ero semmosesta halvimmasta Sour Cream Onion pussista. Perunan maku on vaan todella vahva ja miten tätä nyt muotoilisi? Mä en saa selittää, miten tää peruna voi maistaa tämmöseltä. Tässä on vähän tämmönen tummempi yksilö, maistellaanpa. Ei oikeastaan mitenkään erikoisempi maku. Nyt on kyllä maistettu. Nyt ei enempää vitti maistella. Lapin puikulla chipsi ostettu Jounin kaupasta. Täytyy sanoa, että vähän silleen niinku tohon suuntaan tuo peukalo. Jos hän nyt sanoo, että kannattaako näin kallis ostos, ei ehkä välttämättä. Ei niin hirveätä eroa oo siihen halvimpaan Sour Cream Onion pussiin. Mut hienon näköinen pussi saa muistoksi. 450 tuommoista muistosta, niin ei ihan hirveästi oo, mutta ei mitenkään ihmeellinen. Hyvin nopeasti tottuu myös tuohon perunan makuun näköjään. Aika perus Sour Cream Onion. 3,5/5. Ei mikään ihmeellinen, mutta erittäin hyvä makuinen tuommoinen perus Sour Cream Onion. Haluatko maistaa? Saattaa olla kamera vähän out of focus, mutta odotellaanpa, että uuni lämpää ja heitetään toi natsosysteemi tonne uuni. Kebabit uunissa 8-10 minuuttia, joten odotellaan ja katsellaan tässä, että milloin näyttää rediltä. Joten palataanpa hetken kuluttua. Ollut noin 10 minuuttia. Alkaa näyttää ihan hyvältä tältä tämmöis pihalle. Oh. Sitten kun valmista, voi heittää päälle nacho dipi. Sitten salaatti juusto, kaadetaan vesi pois ja kuutiot niskaa. Voin kertoa, että kattokaa mikä näkö. No niin, semmonen setti tosiaan. Maistetaanpas pikkasen, että miltä maistuu. Tuolla on aurajuusto sulanut, ai. Tuossa on kaikkea välissä.
Ai helvetti. Kokeilkaapa tätä. 5/5. Törkeä hyvä. Sitten vähän aikaa rentoudumme sohvalle. On herra jumala, alkaa taas tulee vähän lämmin tämä ihme huppari päälle ja naama ihan punaisena, mutta ei maa mitään. Tankilla kävin äsken, heitin taas 60 euroa tuonne tankkiin. 1000 kilometriä kerkäs nollaantumaan, nyt on 100 kilometriä ettua sen jälkeen ja tankki edelleen täynnä. Lähtiessä taisin heittää 60, Kittilässä heitin 50 ja nyt heitin 60. Mutta toki mulla on tällä hetkellä nyt toi tankki täynnä ja mulla oli pohjallakin varmaan siellä puolisen tankkia, jotenka erittäin hyvin on kyllä päästy. Ja mulle jää, kun mä pääsen kotiin, niin tohon jää yli puoli tankkia helposti.
heitin tuohon Äänekosken, niin näyttää 3 tuntia 45 minuuttia ja 330 kilometriä jäljellä. Semmonen matka jäljellä. Meitsi lähtee painamaan ja katsotaan sitten jossain vaiheessa, kun ollaan kotona, niin vielä viimeiset puheet. Ja sitten tämä video saapii olla aika lailla tässä. Hypätään Time Warpilla kotiin. No niin, ja tervetuloa kotiin. Ja täällä vihdoinkin ollaan perillä. Matkaa kerätty 1449 kilometriä. Joten aikamoinen reissu. Huhhuh. Ja niin kuin moni varmaan huomasi, niin ei nyt käyty Haaparannassa ollenkaan hakemassa vähän karkkia ja muuta, mutta Ruotsin puolella pyörähdettiin, mutta käännyttiin saman tien kyllä takaisinkin, koska tulliauto, niin ei jaksa, ei jaksa. Mutta tämmönen reissu tällä kertaa, täytyy ehkä ensi kerralla harjoita sitä Haaparannan reissua sitten. Kuuma on, niin kuin näkyy, hikiä vuotaa. Meitsi pistää tätä videoa nyt tulille, ja jos tykkäät tämmöisestä videosta, niin ehdottomasti peukaloa ja kanavatilauksia. Oli vähän tämmönen erikoisempi seikkailu, samalla tehtiin ruokaa ja toivottavasti saatiin hyvät maisemat. Itse en tiedä tässä vaiheessa vielä yhtä, että mitä siellä kameralla on tallennettu, mutta toivottavasti näyttää hyvältä. Täällä ollaan takaisin. Seuraava video tulee sitten, kun se tulee. Ja ei kai tässä muuta ihmeempää. Roitsuvoksi kiittää ja kuittaa näihin, kun vielä hiiii tunnetta!